täällä huomiseksikin jälleen katsomot valmiina ja näytöt ehkä hiukan edessä, niin toivon, että löydätte paikkanne, että näette myös tänne lavalle. Minä olen Niina Malm ja tänään juonan tämän meidän vappujuhlan. Tässä kun marssittiin, niin kuultiin Elomme-päivät marssi. Ja se on Semjon Tsernetskin säveltämä marssi, joka on ollut erityisen suosittu työväenliikkeen keskuudessa. Tämä reipas ja energinen kappale on soinut monissa tapahtumissa ja on varmasti monille teillekin hyvin tuttu. Se on levytetty useita kertoja ja yksi tunnetuimmista esityksistä on Helsingin työväenyhdistyksen soittokunnan esitys vuodelta 1969. Ja tuttuun tapaan meillä kapellimestarina on Ismo Vänskä, kuten useinkin, ja Ismohan on ihan meidän koko kaupungin päällikkö kapellimestari. Annetaanko Ismolle pienet aplodit ja meidän soittokunnalle? No meillä on ollut vähän tässä vaalien jälkeen kaikenlaisia tilanteita Imatralla ja nyt meidän tervehdyspuheen pitää Imatran sosiaalidemokraattien puheenjohtaja Tuija Kuikka ja Tuija sitten kertoo myös ajankohtaiset asiat täältä sosiaalidemokraattiselta kentältä ja minä tuun antaa tämän mikrofoni sinulle takaisin sinne, niin sinun on helpompi puhua, niin ehkä kuuluu tuonne perälle saakka. Kiitokset Niinalle avauksesta ja minä olen tosiaan Tuija Kuikka, Imatran sosiaalidemokraattien puheenjohtaja. Julkinen terveydenhuolto, se on yhteisvastuu. Se on oikeudenmukainen verotus. Se on jo vähän. Me rakennamme sen vahvistamalla niitä. Väki, rakkaat ystävät, hyvät toverit, onpa hienoa olla täällä Imatralla. Aurinko paistaa tänne Etelä-Karjalaan ja vappu, kevään, opiskelijoiden ja työväen suuri juhla, se on taas täällä. Vappu, se on meille hetki irrottautua töistä ja irrottautua opinnoistakin ja kaikista kiireistä ja huolista. Ja hyvät toverit, erityisen hienoa on kokoontua yhteen vappuviettoon juuri tänä vuonna. Kevään vaalit olivat poliittisen työväenliikkeen juhlaa. SDP nousi maan suurimmaksi kunta- ja aluepuolueeksi ja sitä oli toverit odotettu.